Olemme nyt hevostavarakauppa Kavallan pihassa. Ja nyt menemme sisään. No niin, ja nyt mennään sisälle. No niin, nyt katsotaan vähän mitä tavaroita täällä myydään. Tässä on satuloita. Tässä taas suitsia. Mennään. Tässä on ratsastushousuja. Tässä on upeita harjoja. Pidättekö työskentelystänne täällä? Kyllä, tämä on mielenkiintoista ja antavaa työtä. Kiitos. Mitä työhönne kuuluu? No, työhön kuuluu tutkia vähän mitä ihmiset haluaa hevoselleen ja itselleen ja sitten löytää ne kanavat, mistä niitä saa hankittua sopivalla hinnalla. Sitten myydään ja palvella mahdollisimman hyviä ihmisiä. Mitkä ovat tämän liikkeen aukioloajat? Me ollaan arkisin auki kello 10 aamulla 18-6 illalla. Ja lauantaisin ollaan auki kello 10-14. Kuinka kauan tämä on toiminut? Tämä on toiminut nyt pikkusen yli kuukauden. Että ihan uusi liike täällä Sipossa. Käykö täällä paljon ihmisiä niin kuin päivässä? Täällä käy melko paljon, että ollaan ihan yllättyneitä. Et kun meillä oli avajaiset, niin kävi yli 100 ihmistä. Ja nyt ihan mukava vastaanotto, että kyllä ihmisiä tulee ja menee koko ajan. Onko tässä työssä huonojakin puolia? No en ole vielä löytänyt huonoja puolia. Onko, mikä on parasta? No parasta on itsenäinen työskentely ja saa tehdä työtä semmoisten tuotteiden kanssa, jotka tuntee aika hyvin. Mitä teitte ennen kuin tulitte tänne töihin? Voi vaikka mitä. Olin mainosalalla, pidin karanteenitallia ja mulla on vieläkin tuommoinen rakennusfirma. Teen rakennustöitä myös. Hyvin erilaisia juttuja. Kiitos. Ole hyvä. Nyt tänne on tulossa asiakas. Päivää. Päivää. Tätä ratsastusvaatetta. Vaatetta olisiko lähinnä housut kyseessä vai niin kuin asustekerta voisi olla tarpeen, no nyt, kun on aloittelemassa harrastusta. Niin. No miesten housuja me tietysti on vähän vähemmän kuin naisten housuja, koska tämä on aika naisvaltainen ja tyttövaltainen juttu, mutta meillä löytyy 4 väriä miesten housuja. Joo. Ja vähän eri hintaisia. Ja sitten jos lähdetään takkeihin, niin yksi tärkeä asia on tietysti turvaliivit. Turvaliivit, joo. Niitä on aika... Aika jämäköitä, kun tämä sattuu olemaan lasten koko. Joo. Nyt tänä päivänä hyvin monet ratsastajat käyttää turvaliiviä, joka on siinä vaiheessa, kun tiputaan hevosen selästä, niin suojaa hyvin, jos hevonen sattuu astumaan päälle ristiselälle tai rintakehään. Tai myös sitten, kun esimerkiksi estetunnilla, jos tippuu esteiden sekaan, niin aivan. Se suojaa hyvin. No mites kun tämmöinen harrastus... Tai aloittamassa, niin kuinkahan kalliiksi mahtaa tulla, jos hankkisin niin kuin tämmöisen varustepaketin? No mä sanoisin housut, kypärä, turvaliivit ja jalkineet, niin siinä ei ole ylärajaa, mutta sanotaan, että minimi 500 euroa. Joo, selvä. No mutta mä voisin vähän miettiä tuota asiaa ja mä palailen tässä asiaan. Täällä meillä on nämä kypäriä on sitten monenlaisia. Tässä on tämä perinteinen turvakypärä. Ja sitten on näitä ilmastoituja kypäriä. Joo. Mitäs eroa niissä käytännössä sitten on? No näissä on käytännössä, että tämä on kevyempi ja viileempi. Ei pää hio niin paljon. Joo. Ja näiden hinta lähtee siitä vähän runsaasta 100 ihan tuonne 300 asti. Joo. Ja näissä on materiaali sitten titania. Eli ne on hyvin kevyitä, mutta hyvin kestäviä. Et se hinta muodostuu sitten käytetystä materiaalista. Sitten löytyy eri värejä. Meillä on nämä perusvärit sininen ja musta, mutta sitten on beessiä, vihreätä ja niin poispäin.
Ja jalkineissa, niin tänä päivänä hyvin monet käyttäjät, niillä on jalkine, jota voi käyttää niin kuin koko ajan. Ja sitten otetaan varsi erikseen. Aivan. Niin sanotut puoli chapsit. Et niitä on sitten mokkasia ja vähän tukevampia. Ja sitten on ihan tämmöisiä, joka on niin kuin saappaan varsi, joka on ihan kilpailukäyttöön hyväksytty. Niin se voidaan pukea mustan kengän päälle ja riisua sitten, kun on ratsastus suoritettu ja jatkaa samalla jalkineilla sitten muuta touhua. Ja sitten, niin, nämähän on turvajalkineita, että silloin se suojaa myös hevosen, jos hevonen astuu varpaille, niin ei mene varpaat lyttyyn. Ja sitten kun tähän yhdistää tosiaan chapsit, niin silloin on tavallaan ratsastussaappaat siinä. Tällä. Ja. Kiitos. Ole hyvä. Heippa. Tai antaa olla.